Tässä takanani Tammerkosken ja Pullasorsien toisella puolella on Finlaysonin tehdas. Maahanmuuttoa Suomeen perustellaan usein sillä, että olivathan Fazerit, Sinebrychoffit ja Finlaysonitkin maahanmuuttajia. No näin tosiaan oli. James Finlayson tuli Suomeen 1800-luvun alussa, koska täällä oli halpatyövoimaa, valjastamattomia koskia ja tänne oli helppo perustaa uutta teollisuutta. Finlayson pyöritti tehdastaan 15 vuotta, myi sen pois ja muutti takaisin kotimaahansa Skotlantiin. Nyt Suomeen on tulossa sellaisia ihmisiä, jotka tulevat tänne avokätisen sosiaaliturvamme perässä. Vielä vain 25 vuotta sitten, kun minä Intin jälkeen olin kesätöissä vartijana, tuo Finlaysonin tehdas oli toiminnassa. Siellä tehtiin yöllä väijykierroksia kehruukoneiden välissä. Näin lyhyessä ajassa Suomi on läpikäynyt valtavan rakennemuutoksen. Kutomateollisuus, tekstiiliteollisuus on siirtynyt Intiaan. Tässä välissä on eletty IT-kuplan ajat. Nyt myös IT-teollisuus on siirtymässä Intiaan. Ne harvat tai ne muutamat Nokian intialaiset insinöörit, jotka tulevat tänne töihin, tulevat tänne nimenomaan siksi, että he tulevat opettelemaan näitä duuneja, jotta ne voidaan siirtää Intiaan. Suomi kuuluu suomalaisille. Meillä ei ole oikeutta myydä tai lahjoittaa tätä maata pois, koska me olemme osa sukupolvien jatkumoa, jossa jokainen sukupolvi on ponnistellut antaakseen maan seuraavalle sukupolvelle aina hieman paremmassa kunnossa. Suomi on suomalaisten koti ja meillä on oikeus päättää, kuka saa tulla tänne vierailulle käymään asumaan.